Ja te pohditte etukäteen tarkkaan sitä taloutta, kun lähtee Euroviisuihin. Miten nyt näin jälkikäteen arvioitan, oliko se oikea päätös tulla tänne? En halua kommentoida. Me nautittiin tosta, mitä me saatiin just äsken tehdä lavalle. Mä uskon, että se toi niinku ihan mieletöntä iloa tähän maailmaan, mitä me tehtiin. Päästään nukkumaan vihdoin. Niin. Tää on kiva. No nukkumisen... Ei jääty hännille. Todellakaan. Virapuudit oli siellä vihaisen, kun voitettiin yhdellä pisteellä. Niin, yhdellä pisteellä. Yksi piste! Yksi piste! Heidän kanssa. Joo. Mennään tonne Euroklubille tää nukkumaan. Kuka tietää? Tai DJ-keikka, en tiedä. No nukkumisen ja Euroklubin lisäksi, mitä muita niin tulevaisuuden suunnitelmia seuraaville viikoille, kuukausille on? Nyt vähän lomaa ja sitten jatkuu hommat normaalisti toivottavasti. Joo, ja mä lähden auttaa vaimoa ton viljelypalsta hommien kanssa. Laitan siellä aurinkotuolle ja menen vähän istuun sinne ja nautin pienistä asioista. Katon vähän siellä Espoon kartanolla sitä, kun vesi virtaa purossa. Lehdet havisee. Kyllä. No, haluatteko te jatkaa yhteistyötä keskenään? Ehdottomasti, todella keikkojakin tulossa. No, täysfestari kesä tästä se vasta alkaa. No ei näet kuule mietitä, että tää on tämmöstä mennään kohti seuraavia unelmia. Niin, joo. Kertokaa vielä, mitä te olette oppinut toinen toisiltanne? En mä tiedä, me ollaan oltu semmosessa oudossa symbioosissa, että me ollaan vaan niinku luettu toisiamme, että kun toisella on ollut paha päivä, niin sitten toisella on usein ollut hyvä päivä. Joo. Niin. Mä en osaa oikein muuten kommentoida. Tää olisi ollut yksin aivan sairaan henkisesti tosi vaikea setti. Ja kiitos Jussille, meidän pomolle, joka on pitänyt meistä ihan koko ajan 24/7 huolta. Tää on ollut aikamoinen retki. Joo, vaikea jotenkin kiteyttää sitä, mutta kyllä on se harvinaista, että tässä silleen meikä 30 ihan justiinsa, 40 ihan just, niin löytyy tämmöstä ystävyyttä ja luottamusta ja velillisyyttä ja mitä kaikkea. Joo. Niin se on kyllä. Tää on huippu. Todella harvinaislaatuista. Joo. Ja tää mikä tsäkä, kun ei me tunnettu ollenkaan. Mä olin ihan paniikissa silloin, kun ekat tanssitreenit, että mitä tästä nyt tulee. Että tässä pitää aika intensiivisesti olla. Mutta sitten kun meillä oli ekat tanssit yhdessä, niin se oli semmoista rakkautta. Mä olin silleen, että ai, toi onkin 10 vuoden joku nykytanssit tausta ja mun piti tehdä töitä, että mä pysyn perässä. Ja nyt tässä ollaan. Hyvin tein duuni. Jäikö joku erityisen siisti kokemus tästä mieleen muuten kuin tämä teidän ystävyys ja tämä kaikki, mutta tämä viimeinen finaaliveto, että mulla on vähän keskittymishäiriö, että mä tarvitsin sen mitä 160 miljoonaa ihmistä, että mä sain niinku, että nyt tehdään mikä on harkka kyseessä, vaan se oli niin kivaa tuolla lavalla, kun oli vaan sillä aikaa rennosti ja nyt on kaikki menee kohdalla ja tuolla ne dinosaurukset tassit, mitä pitää seurata ja kaikki vaan sujuu, niin se oli kyllä kivaa. Ihan mieletön kokemus. Yes. Kiitos paljon. Kiitos.